Jahas, Prisman antimia, Hornettia ja mitäs täällä on? Täällä on lihapyörykkä, muusia ja buffet, peruna. Ja hinta on noin euro. Mä paljolta. Joo. Ja tietenkin koffia vaihteeksi. Ei Karjalaa vaan koffia. Just tuli tuossa kaupolta. Jaha, täällä on Karjalaa ja siinä on kapanossia. Pitäähän sitä olla vähän suolasta iltaselle. Tää on sitä kaikista suolasinta sitä mitä löytyy. Sopii meinaa myös sunnuntaipäivän rapuloihin. Ei mulla semmosia oo. Ja ohut leike. Marinoitu. Ja täällä on sitten pyttipannua. Pari pakettia. Taak, pizzaa. Nami. Jääpala. Vanha koripalloilija. Juopperikki. No. Ei mitään. Jatketaan säätöön. Katsotaan mitä tämä sisältää. Rotan myrkkylaatikko. Lähtisikö se näin auki? Lähtevät. Nami. Tuoksu on sitä. Vielä oikein niinku kielen mennessään. Ai. Aina pikkuinen välipala suolasta lihapullaa ja tosta. Nyt on täällä sisällä. Semmoista tulista vähän. Mikäs se oli? Buffet perunaa. Yes. Lähdetään tästä käynnistelemään koneita. Hetken tosissaan kun näitä on maistellut tässä. Tääkään ei ollut ihan semmoista niinku. Tää on todella suolassa tää perunakin. Tää ei oo samanlaista perunaa, mitään teollisuusperunaa, mitä noissa mummonmuuseissa ja muissa on. Tää on paljon parempaa. Ja arvosanat voidaan antaa ihan suoraan 5/5. Rohkeet 5/5. Ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin.